Me olemme maailman paras hiilijalanjäljessä. Ja meidän se asiakaslupaus on se, että siitä maailman paras parantaa vielä puolet. Eli me otamme omista päästöistämme pois vielä puolet vähintään. Meillä on ollut tyypilliset toimitukset, on ollut siellä 60-70% parannuksia suhteessa meidän omaan tuotantoon. Eli tämä 50%, mikä tässä kalvolla näkyy, on meidän minimilupaus. Se tarkoittaa, että jos kun meidän normaali tuotteen hiilidioksidipäästö on noin 1,7 tonnia hiilidioksidia per terästonni, niin me menemme siitä puolet alaspäin. Tyypilliset toimitukset samassa teräslajissa on ollut 500 ja 600 kilon paikkeilla. Me menemme ihan omalle levelille niin sanotusti. Eli tuossa on Outokumpu Circle Green. Tämä itse asiassa tuo kyseinen rulla, nuo numerot on suoraan laskettu siitä toimituserästä, joka vuosi sitten maailman ensimmäinen asiakastoimitus Circle Green ja toimitettiin Fiskars Groupille, joka on sittemmin valmistettu eteenpäin kovin tutuiksi tuotteiksi, eli kodin erilaisiin keittiötarvikkeiksi on valmistettu tuosta tuoteerästä iso osa. Mutta tuolla tuoteerällä me päästiin noin 530 kilon hiilidioksidia per terästonni, kun samassa teräslajissa maailman markkinoiden keskiarvo on hieman yli 6 tonnia hiilidioksidia per terästonni. Me pystytään omista vahvuuksistamme lähtien tekemään terästuotanto aivan huomattavan pienellä, yli 90% pienemmällä hiilijalanjäljellä kuin meidän kilpailijat. Ja miten tuotanto globaalisti tapahtuu. Tämä on meidän suuri kilpailuetu. Siihen liittyy ilman muuta pohjoismaisen sähkömarkkinan puhtaus. Viime talvena jokainen näki totta kai sen hinta ja hintavaikutuksen, mutta se perustuotantokanta Pohjoismaissa on rakennettu pitkällä aikavälillä viisaasti, ja se näkyy nyt tavallaan meidän toimintavahvuutena. Kun oli puhetta tästä niin kuin osallistumista tänne, on hyvä myös tuoda esille, että tämä nimenomaan rakentaa niitä meidän kilpailuetuja tulevaisuuteen.